Miksi et sä nuku saunakamarissa? Mä nukun mun omassa sängyssäni. Voi jestä sun kanssa. Siksi se nyt on vähän hölmö. Mennään ja kannetaan sun sänkys takaisin. Päätetty mikä päätetty. Mun sänkyni ota askel takaa. Se ei liiku kuin yhteen suuntaan. Mä kuule tykkään susta, kun sä oot vihainen. Saatana. Juhana, kyllä sun pitää vähän ymmärtää Emeliäkin. Silloin kuule hirveän vaikeeta just nyt. En ymmärrä. Perkele. Anta helvettiä sä täällä teet. Yritäs arvata. En. Perkele. No mun oli pakko odottaa, kunnes Sulo tulee kotiin. Muuten se olisi nähnyt, vaikka ei kai se ole siitä välittänyt. Mitä hän on muuten puuhannut koko päivän? Sulo ja Reinikainen. Mistä helvettistä mä sen tietäisin? Mennään saunaan. Jumalauta. Mä rupesin lämmittämään saunaa keskellä yötä. Perkele. Olla. Perkele. Tuu nyt. Ja tästä ette sitten sano hiiskahdustakaan kenellekään. Selvä?